Tänään meillä on aiheena tenttijännittäminen. Ja tässä jo muutama ihminen johdatteli meidät hyvin tähän teemaan kysymällä, että jännittääkö mua olla täällä. Ja mä sanoin, että totta kai mua jännittää. Et tässä on vielä hauska tilanne sillä tavalla, että tässä on tämmönen, siellä on aika paljon porukkaa siellä takana. Sitten tässä on tämmöinen, niin kuin, mä en tiedä mikä tämä on, tämmöinen estraadi tässä edessä, missä ette et ole tässä ihan lähellä, mutta olette siellä vähän teitä kuitenkin aika paljon siellä katsomassa. Niin mä ajattelen, että tällaisessa tilanteessa on ihan luonnollista, että ihmiset vähän jännittää. Me tiedetään tutkimuksesta, että se, että toinen ihminen katsoo, niin se virittää meitä. Siis, että joku katsoo minua, niin se saa vähän semmoisen, niin jos me ollaan ihmisiä, niin meille tulee vähän semmoinen, että mitä täällä tapahtuu, mitä toi mua katsoo. Ja nyt tässä on aika monta silmäparia, niin olisi vähän erikoista, jos mua ei niin kuin yhtään jännittäisi tässä tilanteessa. Ja tästä me voidaan lähteä liikkeelle. Mä ajattelen, että jos on joku juttu, mikä haluaa tehdä hyvin, on se sitten niin kuin joku koe tai vaikka pääsykoe, mistä tänään varmaan monet täällä keskustelee ja mitä täällä miettii, tai joku esiintyminen tai joku juttu, minkä haluaa tehdä hyvin ja joka on jollain lailla itselle tärkeä. Niin, se olisi vähän erikoista, jos ihminen ei yhtään jännittäisi. Se jännittäminen on semmoinen virittäytymisreaktio tilanteisiin, jotka on meille merkityksellisiä. Sellaiset asiat, joista me ei ollenkaan välitetä, jotka ei ole meille merkityksellisiä, niin harvemmin me niitä sitten kuitenkaan jännitetään. Tai vaikka jos olisi kiinnostunut jostain toisesta ihmisestä, vähän haluaisi, että toi on kivanoloinen tyyppi ja mä haluaisin jutella sen kanssa. Ei yhtään ei jännittäisi, eikä missään tuntuisi. Niinkin voi tietysti jossain tilanteessa olla, että on semmoinen fiilis, että tänään ei mikään, niin kuin, tänään olen sankari ja mikään ei estä tekemästä mitään. Mutta se on aika harvinaista kuitenkin. Et vähän niin kuin tyypillisempää on kuitenkin se, että jos joku asia on meille tärkeää, niin sitten se jollain lailla herättää meissä jonkun virittäytymisreaktion. Siitä jännittämisestäkin on aika pitkälle kyse. Sitten tämän puolen tunnin teema tässä on vähän niin kuin nyt se, että okei, mitä sitten kun meitä jännittää, niin miten me pärjätään sen kanssa ja onko siitä hyötyä, onko siitä haittaa, miten me toimitaan silloin kun meitä jännittää. Pieni esimerkki, mulla on tässä tällä iPadilla tämmöiset pienet muistiinpanot. Jos mun alkaa yhtäkkiä jännittää niin paljon, että mun ajatukset katoaa päästä ja silmissä sun menee, niin mä voin pikkusen tässä ehkä nojata tuoliin taaksepäin ja katsoa, että oliko mulla täällä joku asia, mistä mun piti puhua. Mitä tossa lukee? Tossa lukee seuraavaksi, että mistä huomaa jännittävänsä, että me voidaan käsitellä sellaista asiaa. Tämä on vähän sama asia vaikka pääsykokeessa. Silloin kun mä olin pääsykokeessa, mä olen siis valmistunut psykologiasta täältä Helsingistä ja mä olin lukenut sitten aika pitkään niihin pääsykokeisiin ja oli se päivä, kun oli se pääsykoe. Ja mä kyllä jännitti aika paljon ja mä kävelin, vähän sellainen sumunen olo, kun mä kävelin, se oli tuossa nurkan takana tuolla Portaaniassa, tuossa valkoisessa talossa, tuossa oli se pääsykoe. Sitten mä saan sen paperin eteeni ja sitten mä katson sitä paperia. Ja mä jännittää niin paljon, että mä näen vaan valkoisen paperin. Et siinä ei niin mun mielestä näytä olevan mitään siinä paperissa. Ja tämä on pikkusen ongelma nyt, kun mä olin tullut tänne pääsykokeisiin ja mä en näe tätä paperia, että mitäs nyt tehdään. No sitten mä vähän aikaa siinä rauhassa kattelin sitä paperia ja siellä alkoi ilmestyä kirjaimia, niin päästiin pikkusen aloittaa. No sitten mä luin, siinä oli ensimmäisenä semmoisia monivalintatehtäviä sinä vuonna. Siitä on aika kauan, mutta että sinä vuonna oli monivalintatehtäviä ja ja siinä on aika pitkä lause, jonka mä luin siitä ensimmäisenä. Mä katsoin, että mä en ymmärtänyt tästä yhtään mitään tästä lauseesta. Mä en tiedä, mistä tässä lauseessa oli kyse. Mä luulen, että mä jännitti aika paljon ja mä olin vähän vaikea keskittyä siihen. No sit se, mitä mä tein, on, että okei, mä luin sen uudestaan. Sitten mä luin sen lauseen uudestaan, mä aloin vähän hahmottaa. Mä luin sen varmaan 3 kertaa, sitten mä olisin, että okei, nyt mä ymmärrän, mitä tässä lauseessa sanotaan. Ja mä luulen, että se vastaus voisi olla toi. Ja siitä se lähti. Mä pääsin sisään, vaikka mä jännitti niin paljon, että mä en ensin nähnyt paperia. Ja oikeastaan sama asia kuin mitä mä äsken sanoin, että jos mä nyt tässä alkaisi jännittää niin paljon, että multa menisi ajatukset vaikka katoisi päästä, niin mä voisin ottaa pienen aikalisän ja vähän rauhoittua ja katsoa, että missä me ollaan ja mitä täällä lukee. Ja nyt mun seuraava muistiinpano on, että mistä huomaa jännittävänsä. Mä haluaisin ehkä kysyä vähän yleisöltä, että mistä sen huomaa, mitä jännittäminen on, mistä mä tiedän, että mä jännittän. Niin olisiko siellä useampia ihmisiä, jotka vois sanoa jonkun, että mistä ihminen huomaa jännittävänsä? Mitä? No. Sydän sykkii nopeammin. Joo.
kädet tärisee. Mä sanon näin, koska jotkut katsoo tämän videon välityksellä, niin kuulee sitten sen. Kädet tärisee, kiitos. Mitäs muuta? Mm-hmm. Voi tulla hiki. Joo. Joo, toi on aika tavallinen, että jos ne oloit on palakurkussa ja tuntuu, että on vaikea puhua. Mm-hmm. Mitäs vielä? Mitä vielä? Mm-hmm. Mm-hmm. Jotkut on kuva, että on niin kuin perhosia vatsassa. Se on usein vähän niin kuin myönteinen ilmaus, että on perhosia, että joku jännittää. Mutta se on aika samanlainen olo, se niin kuin, että jännittäminen. Se on aika lähellä toisiaan, se tavallaan semmoinen niin kuin vähän epämiellyttävä ja vähän semmoinen niin kuin valmistautunut. Joo, hyvä. Onko vielä jotain? Joo, siellä. Joo. Mm-hmm. Että on semmoinen niin kuin jotenkin levoton olo kropassa, että pitää koko ajan vähän liikkua ja vaikealla paikalla. Joo. Tosi hyviä. Tätähän se on. Joku näyttelijä sanoi joskus, että hän on aina jännittänyt, siis monet ammattiesiintyjät jännittää. Ja jotkut on huolissaan, jos ennen esiintymistä ei jännitä ollenkaan. Tai jos ajatellaan, että olisi joku urheilija, joka olisi vaikka menossa johonkin olympialaisiin, 100 metrin, juoksee 100 metriä. Ja se kävelisi sinne aloituspaikalle sillä niin kuin puoliunessa, että mihinkäs mä oon tulossa, että ei tunnu missään. Niin olisiko se paras mahdollinen tila ikään kuin lähteä siihen fyysiseen suoritukseen. Et se on aika lähellä, että tämmöinen niin kuin virittäytyminen ja valmistautuminen. Ja sitten tämä näyttelijä niin sanoi, että se jännittäminen ei ole vähentynyt, vaikka hän on näytellyt paljon ja pärjännyt hyvin ja muuta. Että se jännittäminen ei ole vähentynyt. Ja perhoset, hän käytti tätä perhosvertauskuvaa, että on perhosia vatsassa. Että ne on siellä edelleen, mutta ehkä ne vähän paremmin lentää muodostelmassa nykyään kuin mitä joskus silloin aikaisemmin. Että ne tuntuu, että meni vähän kaoottisemmin siellä vatsassa. Että se on ehkä se, mikä kokemuksen myötä voi tulla, että se onnistuu kanavoimaan sen jännityksen, sen virittäytymisen keskittyneisyydeksi. Että se on just niin kuin, että meneekö se siihen, että mä yritän jotenkin väistellä sitä jännitystä ja mä oon niin kuin, että mulla on nyt epämukava olla ja mua jännittää, nyt mua ei saisi jännittää. Vai onko se niin kuin se, että mä pystyn antaa sen jännityksen olla ja kanavoida sen siihen suoritukseen niin, että se itse asiassa voi parantaa keskittymistä. Eli oikeastaan me ollaan lähdetty nyt liikkeelle siitä, että jännittäminen on normaalia, että jos jännittää, niin voi, jos miettii, että miksi mua jännittää, niin yksi tapa testata sitä on kokeilla, mulla on vähän hankala, kun mulla on tämä mikrofoni tässä, kokeilla tuolta ranteesta, että tuntuuko siellä semmoinen pieni tämmöinen, että pum, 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 että löytyykö sieltä semmoinen pulssi. Se on semmoinen diagnostinen kriteeri sille, että jota kautta saadaan selville, että mistä se jännittäminen johtuu. Se johtuu siitä, että me ollaan elossa. Että niin kauan kuin me ollaan elossa, niin on todennäköistä, että meitä aina välillä vähän jännittää. Okei. No, tämä on tietysti hyvä uutinen, että mahtavaa, että jännittäminen on normaalia. Itse asiassa aika usein enemmän ongelmia tulee siitä, että me ajatellaan, että mua ei saa jännittää, kuin siitä itse asiassa, sitä jännityksen. Että se, että mä huomaan, että mun sydän vähän pamppailee, tai vaikka joku esiintymistilannekin, jos mä huomaan, että alkuun useinhan se on niin, siinä alussa vähän jännittää, että vaikka se vähän äänessä tuntuu, että siellä on vähän palakurkussa, ja se vähän äänikin voi väristä, tai kädet voi vähän väristä. Niin ne on harvoin oikeastaan niitä niin kuin isompia ongelmia. Usein ne isommat ongelmat tulee siitä, että me aletaan taistella sen meidän jännityksen kanssa. Me aletaan niin kuin ajatella, että tämä on väärin ja mua ei saa jännittää, tämä ei kuulu asiaan. Tai me ajatellaan, tulkitaan, että tämä on niin kuin merkki siitä, että minussa on jotain vikaa, kun mua nyt jännittää. Tai me ajatellaan, että sen lisäksi, että on näitä tuntemuksia, niin sen lisäksi me ajatellaan, että niitä ei saisi olla. Anteeksi, vähän vettä tästä. Pieni flunssa haittaa, että mun äänenkäyttöä tänään. Joo. Eli yksi juttu on se, että mulla on vaikka niin kuin, että mä huomaan, että mä oon menossa johonkin tilanteeseen, vaikka johonkin tenttiin, ja mun sydän sykkii vähän voimakkaammin, mun kädet saattaa vähän hiota, mulla on ehkä vähän semmoinen, vähän vaikea hengittää tavallaan, että palaa kurkussa, voi olla vähän semmoinen olo, että mä en oikein saa henkeä, ja sen tyyppinen. Tämmöisiä mä huomaan, että tämmöisiä fyysisiä oireita.
Ja se on yksi juttu. Mä voin huomata, että okei, asteikolla 1-10, kuinka paljon mulla on tällä hetkellä tällaisia oireita. Mä voisin sanoa, että mikä se voisi olla vaikka tällä hetkellä. No ehkä 3 asteikkoa. Jos 10 on se, mikä on eniten ollut, niin koskaan voisi olla, niin ehkä tällä hetkellä, jos mä mietin, niin voisi olla 3 tai 4. Jokainen voi ehkä siellä miettiä, että paljonko nyt just, tai yleensä meitä jännittää melkein koko ajan ihan vähän edes. Että harvoin on semmoista tilannetta, että ei yhtään absoluuttisesti niin kuin 0 jännittää. Että minkä verran jokainen voi vaikka miettiä, että minkä verran nyt just jännittää siinä, kun ollaan tämmöisessä vähän niin kuin erikoisessa tilassa. Ja täällä on, täällä on ihmisiä, ja kaikki muut paitsi minä on hiljaa. Ja voi miettiä, että asteikolla 1-10 kuinka paljon. Jos mä sanoisin nyt, että 3, niin se on yksi niin kuin juttu, että mua 3 verran. Ehkä vähän tuntuu perhosia vatsassa. Sitten toinen asteikko voisi olla se, että kuinka ok se on, että näin on. Jos 10 olisi se, että mä oon täysin ikään kuin avoin silleen, että okei, tää on ok, mua saa jännittää. Tai jos ajatellaan valintakoetilannetta, että olisi vaikka menossa valintakokeisiin ja olisi matkalla kävelisi sinne, niin mikä olisi asteikolla 0-10 se, että niin kuin, missä määrin se on ok? Missä määrin mä voin sanoa sille jännittämiselle, että tervetuloa vaan. Että vähän niin kuin, että kiitos elimistö, että valmistelet mua tähän tilanteeseen, että mä oon menossa yrittää jotain, mikä on mulle tärkeää. Ja 0 on se, että mä en hyväksy tätä ollenkaan. Tätä ei saa olla. Ikään kuin 2 asteikkoa. Jotkut kokee, että tämä helpottaa, että huomaa, että joku tilanne, mikä nyt jännittää, mikä se sitten ikinä onkin, niin ensin arvioi, että okei, minkä verran mua jännittää, okei, tuossa on niitä, se on ihan ok. Kuinka ok se on mulle, että mua jännittää tämän verran. Tämä on vähän hankalaa se niin kuin sanallisesti kuvata, kun se on vähän semmoinen taito, se on jotain, mitä me tehdään sisäisesti, mutta sitä voi harjoitella ja sitä voi tutkia, että miten mä menen erilaisiin tilanteisiin ja kuinka paljon. Jos mä huomaan, että mua jännittää, niin kuinka paljon mä alan ajatella, että nyt kaikki on pielessä ja mä en kestä tätä ja tämän tyyppisiä. Et vähän sellainen tapa, että vähän sellainen tapa suhtautua, että katsoo, että okei, asteikko on 1-10, mikä se on nyt, 6, jos se olisi nyt vaikka 6, niin missä se tuntuu? Okei, se on 6. Siellä se on. Ja nyt mä fokusoin siihen, mitä mä oon tekemässä. Jos mä jännittäisin 6 verran tässä tilanteessa, niin okei, siellä se on 6 verran. Ketäs täällä on mun kanssa tänään? Kelles mä oon puhumassa? Mistä asiasta me ollaan puhumassa? Silloin kun jännittää, niin silloin helposti kääntyy niin kuin sisäänpäin. Että alkaa vaan niin kuin ikään kuin yrittää ratkaista sitä jännittämistä. Ja silloin on vaikea huomata, että ketä muita on paikalla ja mitä pitäisi tehdä. Niin ehkä semmoinen niin kuin juttu, mitä jos ajattelee vaikka koetilannetta, niin se, mitä me voidaan harjoitella, on se, että me huomataan, me ei aleta niin kuin taistella ja yrittää työntää pois sitä jännitystä, mistä usein seuraa se, että me keskitytään työntämään pois sitä jännitystä ja meidän on vaikea keskittyä siihen tehtävään, mitä me ollaan tekemässä. Oli se sitten vaikka jonkun pääsykokeeseen vastaamista tai tämmöisessä tilanteessa puhumista. Että miten me palataan takaisin siihen tehtävään, että me ei keskitytä koko ajan siihen, että mä yritän nyt taistella tämän jännittämisen kanssa, se pitää saada pois, tai mä pelkään ja tarkkailen koko ajan ihan niin kuin, että apua, jännittääkö mua vähän. Niinhän meille helposti käy, että me aletaan tarkkailla, että me tullaan hirveän niin kuin, me oikein herkistytään tarkkailla, että ei kai mua vaan jännitä. Ja ajatellaan, että se on tärkeää, että me vahditaan sitä, että jännittääkö mua. Se, mitä siinä vähän niin kuin järjenvastaisesti tavallaan tapahtuu helposti silloin on se, että silloin me fokusoidaan siihen jännittämiseen. Siitä tulee se keskipiste ja meidän on vaikea tuoda huomio siihen, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Et vähän tämmöinen ajatus, että samalla kun me jännitetään, niin me tuodaan se meidän tarkkaavuus. Me tarkkaillaan, katsotaan sitä tilannetta ja sitä tehtävää, mitä me ollaan tekemässä. No, miten se nyt sitten tapahtuu? Jos tavoitteena on se, että jännittämistä ei tarvitse saada pois, sitä ei tarvitse pelätä, sen kanssa ei tarvitse taistella, mutta siihen ei tarvitse koko ajan fokusoidakaan. Että se ei ole niinku semmoinen, että kun mä huomaan, että okei, tuon verran mua jännittää, niin mun ei tarvitse myöskään koko ajan tarkkailla sitä ja niinku monitoroida sillä lailla, että niinku yrittää saada sitä laskemaan tai olla huolissaan siitä. Niin miten tämä sitten tapahtuu? Tässä vaiheessa olisi kiva itse asiassa kuulla, että Minkälaiset asiat ihmisiä on auttanut? Jokaisella on varmaan kokemusta sellaisista tilanteista, että on jollakin lailla
päässyt kiinni siihen hommaan, mitä ollut tekemässä. On se sitten minkälaista jännittämistä tahansa. On se jossain urheilujutussa, harrastuksessa, joku vaikka esitelmän pitämisessä tai kokeeseen vastaamisessa. Jossain, minkälaisia te olette kuullut tai kokeillut itse tai tiedätte, että jollain ihmisellä on auttanut. Niin miten tähän voi pyrkiä? Mitä voi yrittää tehdä siinä tilanteessa, kun tavoitteena olisi saada huomio takaisin siihen tehtävään, mitä ollaan tekemässä? Joo. Joo, tämä oli tosi hyvä. Valmistautuu siihen tilanteeseen. Sanoit, miettii vähän etukäteen. Puhutaan hetki valmistautumisesta, otetaan sitten lisää näitä ideoita. Toi on, tietysti siis niinku yksi valmistautumisen niinku juttu on se, että et niinku ihan valmistautuu siihen tehtävään. Et mä olin tehnyt muistiinpanoja tätä juttua varten, kun mä tuun teidän kanssa keskustelemaan tänään. Tai jos mä menen johonkin kokeeseen tai kun menee pääsykokeeseen. Niin tietysti se niinku hirveän iso juttu on se, että valmistautuu siihen kokeeseen. Tämä on tavallaan itsestään selvää. Mutta että silloin, jos on valmistautunut, niin vaikka tulisikin tällaisia, niin kuin mulla tuli siellä pääsykokeessa, että mä oon ensin vähän sillä, että pystyykö mä edes keskittyä, kun mua jännittää, niin jos mä oon kuitenkin valmistautunut, niin kun mä vähän otan, niin kuin palaan nykyhetkeen ja katsotaan, että okei, missä nyt ollaan ja mikä tämä paperi, ja katsotaan nyt ihan rauhassa, että jos siinä kuitenkin olisi niitä kirjaimia kuitenkin, vaikka ne mä en ensin huomannut. Ja jos mä oon valmistautunut, vaikka se ensimmäisen lauseen lukemiseen menisi nyt 2-3 kertaa, että et vähän ennen kuin mä pääsen kiinni siihen tehtävään, niin se vähän kestäisi. Jos mä oon valmistautunut, niin se ei ole niin kauhean ratkaisevaa, koska mulla on kuitenkin sitten, siinä on kuitenkin aikaa alkaa keskittyä siihen tehtävään. Jos mä oon valmistautunut, niin mä ehkä sitten kun mä ymmärrän sen lauseen, niin sit mä ehkä pystyn ajattelemaan, että mikä se vastaus voisi olla. Et se on niin jo siinä mielessä siis valmistautuminen, niin kuin ihan niin kuin etukäteen se, että on lukenut. Ja tässäkin muuten voi tarkkailla sitä, että helposti käy niin, että jos vaikka pitäisi opiskella erilaisia asioita, sitten joku juttu siellä on. Psykaopiskelijoilla usein, ei aina, mutta et siellä on saattaa olla tämä niin kuin tilastotiede, mitä luetaan, kun haetaan psykologiaa opiskelemaan, niin joillakin on sillä, että jos se ei ollut se niin kuin ehkä kaikille lempparijuttu siellä lukiossa, ja se saattaa tuntua jonkun mielestä vähän vaikealta, sitä helposti vähän lykkää. Et meillähän on taipumusta niin kuin vältellä sellaisia asioita, että tuntuu vähän epämukavalta. Et se on vähän tämä sama. Niin se on hyvä, jos huomaa sen, että voi katsoa, että okei, nyt mä huomaan, että mulla on vähän niin kuin semmoinen epämukava olo, että mun pitäisi aloittaa tosta. Ehkä voi kokeilla tätä samaa, että asteikolla 1-10, kuinka epämukava, 8, että no onpas epämukava. Ja sitten katsoa, että mikä on se ensimmäinen tehtävä, minkä mä voisin tehdä samalla, kun mulla on tämä epämukava olo. Ja useinhan niin kuin tiedätte, kaikki meillä on varmaan se kokemus, että sitten kun on 10 minuuttia tehnyt, niin siihen on päässyt vähän sisään. Että se aloittamisen hankaluus on usein meille isompi ongelma kuin itse se tehtävän tekeminen. Niin tässä valmistautumisessakin voi tarkkailla tätä, että mikä olo mulla on, ja silloin kun mulla on tämmöinen olo, niin mitä mä voin tehdä, että voisinko mä kuitenkin ikään kuin tehdä, vaikka mun mieli sanoo mulle, että nyt ei ole hyvä hetki. Ja se voi olla tosi uskottavan tuntusta silloin, että nyt ei ole ollenkaan hyvä hetki lukea sitä tilastotiedettä. Että nyt huomenna tai mä herään huomenna aamulla ja silloin mä herään tosi inspiroituneena tekee niitä tilastotieteen tehtäviä. Tai ensi maanantai-aamuna alkaa ihan toisenlainen viikko, kun tämä viikko meni vähän tällain. Että meidän niin kuin mieli tuottaa silloin, kun on vähän epämukava olo, niin kauhean hyviä syitä, kauhean niin kuin uskon. Ne voi olla monet hyviä syitä, ja ikkunat on ihan hirveän likaiset, ja kevätaurinko paistaa, että nyt olisi just varmaan tosi hyvä hetki alkaa niitä ikkunoita pestä. Ja sehän on hirveän hieno homma, että pesee ikkunat, mutta että sitten voi niinku ehkä vähän ottaa sellaista käsivarren matkaa, että okei, mulla on nyt tällainen olo ja mun mieli avuliaana alkaa tuottaa tämmöisiä ajatuksia, että mitä mä voisin tehdä, jotta mulla ei olisi tällainen olo. Niin silloin jos pikkusen pysähtyy ja huomaa, että aha, mulla on tällainen olo, nyt mulla on tällaisia ajatuksia, mikä se olisi se valinta, joka veisi mua nyt kohti niitä mulle niinku kaikkein tärkeimpiä asioita tällä hetkellä. Että onko se, että mä pesen ikkunat, niin kuin se joskus voi olla. Vai onko se, että mä lasken sitä tilastotiedettä? Niin se on tavallaan vähän saman asian harjoittelua, että opitaan huomaamaan, mikä olo on. Ja sen samalla, kun on se olo, suhtautuu siihen niin kuin hyväksyvästi ja tehdään sille tilaa. Se saa olla, mutta mun ei tarvitse nyt niin kuin ihan hysteerisesti reagoida siihen, että mikä olo mulla on. Mutta mä saan huomata, että mulla on. Ja sitten mä voin tehdä sen ensimmäisen tilastotieteen tehtävän. Ja se auttaa sitten taas siellä koetilanteessa, että on valmistautunut, niin sitten on mistä niin kuin hakea niitä asioita. Ja sitten tuossa, mitä sä sanoit äsken, että voi vähän niin kuin
jotenkin ehkä miettii sitä tilannettakin etukäteen, eikö niin? Ja tämähän auttaa monia, että vähän kuvittelee sitä tilannetta etukäteen sillä jotenkin semmoisessa niinku, ehkä niinku miellyttävässä, ehkä rentoutuneessa tilassa tai ehkä jonkun kaverin kanssa tai jonkun niinku semmoisen kanssa, joka on, johon luottaa, että voi käydä vähän läpi, että no minkälainen se tilanne sitten mahtaa olla ja mitä siellä tehdään ja miten sinne mennään. Jos on mahdollisuus, jos tietää sen paikan, tietysti varmaan etukäteen tietääkin, ja sitä samana aamuna ilmoitetaan, niin voi ehkä käydä vähän, ehkä sinne saliin ei pääse, ehkä se ei ole auki, mutta voi ehkä käydä siellä paikan päällä vähän katsomassa, että vähän niin kuin totuttaa itseensä siihen, että mikä tämä tilanne tulee oleen ja sitten oli sitä jännitystä siinä alkuvaiheessa enemmän tai vähemmän, niin kun se tilanne on vähän tutumpi, niin siihen on helpompi mennä ja sitten on vähän helpompi tietää, että mitä mä voisin tässä tilanteessa tehdä. Ja tietysti se, että jos valmistautuu, jos tietysti esimerkiksi pääsykoetehtäviähän nyt ei anneta hyvästä syystä etukäteen tarkasteltavaksi, että niihin voisi tutustua, mutta että jos tietää, minkä tyyppisiä on aikaisemmin ollut ja minkä tyyppisiä on erilaisissa harjoitusmateriaaleissa, niin kun ne tehtävät tyypit on tuttuja, niin se voi helpottaa siinä tilanteessa, että on helpompi mennä siihen. Jotkut tekee tämmöisiä mielikuvaharjoituksia, että kuvittelee sen tilanteen mielessään, ne saattaa auttaa. Mitäs muuta? Mitkä muut jutut on ollut hyödyllisiä silloin, kun jännittää ja pitäisi pystyä keskittyä. Joo. Okei, okay, joo. Tuo on musta kiva, kun sanoit tämän, että pienellä aggressiolla eteenpäin, että niinku listaa vähän niinku niitä asioita, että missä mä oon hyvä ja niinku tsemppaa itseään. Ja sitten mä tykkäsin tuosta aggressiosta, kun siinä tulee semmoinen, me ollaan helposti näiden meidän vaikka, niinku, että nyt mua jännittää. Ja voisi ajatella, että sit mä vähän niinku tämmöisessä asennossa, että apua, nyt mua jännittää, se jännitys vaan niinku vyöryy päälle. Niin tuossa oli musta kiva semmoinen joku, niinku, että okei, mua jännittää, mutta niinku, tämä on mulle tärkeetä. Mä haluan nyt mennä eteenpäin, että mä en nyt enää jaksa maata tässä niinku polulla, vaan mä haluan mennä eteenpäin, jännitti tai ei. Ja sitten samalla niinku toi, että voi muistuttaa itseään niistä asioista, että missä on hyvä ja mitä on, ja niinku tavallaan käydä niitä sillä lailla mielessään läpi. Joo. Tätä voi ajatella vähän just tämmöisenä, että jääkö mä niinku makaamaan vai meekö mä sillä, että hei, tää on mulle tärkeetä. Että myös voi muistuttaa itseään sitä, että minkä tähän mä oon tekemästä. Tää on niinku, mä nyt tässä niinku, ihmisillä on eri syitä, että mä haluan opiskella tai mä haluan ammatin tai mä haluan kokeilla tätä juttua tai mitä ne onkin, että muistuttaa sitä, että mikä on mulle tärkeää ja sitten vähän sillä lailla, että minähän teen niitä asioita, jotka on mulle tärkeitä. Mehän ei voida tietää lopputulosta, että niinku meidän mieli haluaisi kovasti päättää etukäteen, että miten se koe nyt menee, mutta eihän mäkään tiedä siis niinku, että miten mun tää päivä menee tai huominen päivä menee, me voidaan etukäteen tietää. Valmistautumalla me voidaan lisätä sitä todennäköisyyttä tosi paljon, että menee hyvin, mutta eihän me voida päättää etukäteen, että miten nyt just joku, että me voidaan ajatella, että meillä on niin kuin, jos meillä on joku polku, joku suunta, mihin me halutaan mennä, että nämä asiat mua kiinnostaa, tämmöisiä mä haluaisin elämässäni tehdä. Ja sitten joku pääsykoe voisi olla semmoinen yksi välietappi, tavallaan välitavoite, että tämä pääsykoe, mä menen tekemään sinne parhaani, tietämättä miten se, niin kuin, mikä se lopputulos on, mutta vaikka mä en tiedä sitä lopputulosta, niin minähän, mä sun inspiroimana tässä, niin kuin, että minähän menen sinne. Että semmoisena, niin kuin, että tämä on mulle tärkeetä ja mä otan nämä kaikki fiilikset mukaan ja menen sinne. Et sekin, että mua jännittää, niin se on mulle merkki siitä, että mä teen jotain, mikä on mulle tärkeetä. Se on vähän erilainen tapa ajatella kuin se, että mä menen sinne pääsykokeeseen vaan, jos mua ei jännitä. Sekin on yksi tietysti, että voi päättää, että mä teen vaan semmoisia asioita, mitkä ei jännitä mua. Sitten jos sit kun mulla on eläköitymisjuhlat joskus 70-vuotiaana, niin sitten ihmiset voi sanoa, että se on kuule mahtavaa Juha, että sulla on selvästi ollut elämässä semmoinen motto, että sä teet vaan niitä asioita, jotka ei jännitä, että se on ollut ihanaa seurata. Ehkä sitten musta olisi kuitenkin kivampi, että kun mulla on eläköitymisjuhlat, niin joku sanoisi mulle, että se on kyllä nastaa, että vaikka Juha, että sä et ole aina tiennyt, että miten asiat on mennyt, että meneekö joku juttu nyt hyvin vai huonosti, niin sä oot uskaltanut yrittää niitä asioita, mitkä on tärkeitä. Joskus on mennyt hyvin, joskus vähän huonommin, usein ihan hyvin. Ja että sä oot mennyt ja kokeillut ja yrittänyt uudestaan, jos joku, mikä on sulle tärkeää, ei ole heti onnistunut. Niin silloin voi ajatella, että se jännittäminenkin on osa sitä prosessia, että mä teen asioita, jotka on mulle tärkeitä. Joo, mä katson tuossa kelloa, että meillä on ihan pari kolme minuuttia tässä jäljellä. Pari asiaa ehkä vielä tämmöisestä niin kuin pääsykoetilanteesta, että
Vähän niin kuin tämä mun esimerkkiikin kertoo, niin sellainen pieni alkuhuolestuminen, se on teille varmaan monille tuttu niin kuin erilaisista kokeista, mistä olette ollut. Se kuuluu vähän asiaan, että tulee ensin semmoinen, että en mä ymmärrä näistä kysymyksistä mitään ja en mä edes näe tätä paperia. Ja ihmisillä on vähän erilaisia tapoja sitten niin kuin päästä sisään. Jotkut teistäkin on varmaan jo kokeillut, että tuollakin vaikka suttu paperille vähän laittaa niin kuin avainsanoja ja tekee jotain, joku tekee käsitekarttaa, joku ranskalaisia viivoja tai vaan sanoja, että mitäs kaikkia asioita tähän liittykään, koska ihmisen muisti toimii niin, että kun muistaa yhden jutun, niin sit se tuo mieleen niitä. Se on vähän niin kuin sellainen verkosto, että yksi juttu muistuttaa seuraavasta asiasta. Että kun saa jostain langan päästä kiinni, niin sieltä saa ehkä kerittyä niitä asioita, mistä ensin tuli, että nyt mä en muista mitään. Ja sitten aina voi hetken rauhoittua, voi aina vähän katsoa, ympärille, että minkälainen pöytä tässä on, miltä se tuntuu. Että jos menee niin kuin vähän kierroksilla, niin vähän palata siihen nykyhetkeen sillä tavalla, että missäs mä nyt oon ja mikä se on se seuraava tehtävä, jonka mä voin tehdä. Voi tietysti ehkä vähän suunnitella, että katsoa välillä sitä kokonaisaikataulua, että jos jää jumiin johonkin, niin katsoa vähän, että menee kanssa eteenpäin. Meillä on eri ihmisille vähän erilaisia, jotkut meistä on sellaisia, että jos on vähän jännittää, niin haluaa tehdä nopeasti sen ohi ja lähteä sieltä ensimmäisenä ulos salista. Ja sitten joillakin meistä taas on niinku tyypillistä se, että sitten sellaisessa tilanteessa alkaa niinku hioa yhtä juttua kauhean pitkään. Ja sitten voi ollakin hyvä huomata, että hei, mä jätän tämän hetkeksi ja teen noita seuraavia. Et voi vähän katsoa sitä, että mikä on itselle tyypillistä ja kumpi on se tärkeämpi. Ja sitten aika tyypillistä on myöskin se, että sitten tuli sellainen pieni jälkipaniikki, että apua, tämä meni tosi huonosti. Mä olin itse muun muassa varma, että mä en pääse sinne psykologiaa opiskelemaan. Se meni ihan hyvin se koe. Mutta sitten sen jälkeen, kun ihmiset mentiin johonkin istumaan, jotka oli ollut siellä pääsykokeessa, niin kaikki sanoivat, mitä ne oli vastannut. Mä sitten en mä totakaan vastannut. Tässä se oli ensi vuonna uudestaan. No, satuin pääseen sillä kerralla silti sisällä, mutta hetken aikaa olin aivan varma, että en päässyt. Sekin kuuluu vähän niin kuin asiaan. Jännittävä elämänkokemus sekin. Ja ehkä tässä nyt, tässä vaiheessa, kun nyt ei ole vielä siellä pääsykokeessa, niin meidän mielihän kauheasti haluaa mennä tulevaisuuteen ja pohtia menneisyyttä ja ennustaa tulevaisuutta, mutta sen pääsykokeessa pärjäämisenkin kannalta aika tärkeää on se, että mitä mä nyt, niin kuin, jos mä tänään, mun on tarkoitus lukea niihin tai mikä se hetki onkin, koska mä sitä aloitan lukea, niin se, että mihin mä tämän vartin käytän, että jokainen vartti, kun mä tuon huomioni takaisin nykyhetkeen ja siihen tehtävään, mitä mä oon tekemässä, niin vielä lähemmäksi sitä tavoitetta. Kiitos teille osallistumisesta tänään mun puolestani.